Nyt seuraa tunnustus. Mä oon saattanut olla vähän perseestä, mutta mulla itselläni on vielä tarpeeksi infoa, että mä osaisin arvioida tätä asiaa. Tällä videolla mä koitan oppia, onko mä ollut kulttuurinen omia ja mitä se oikein meinaa. Vähän taustaa. Ennen eduskuntavaaleja mä tein puolueiden puheenjohtajista parodiavideon, jossa mä esitin nämä poliitikot ikään kuin japanilaisten animesarjojen toimintahahmoina. Siinä oli paljon viittauksia tunnettuihin animesarjoihin, ja jotta se olisi mahdollisimman lähellä niiden tyyliä, se oli myös japaniksi puhuttu. Syy sille, että mä käytin tätä anime-tyyliä enkä esim. Jotain Marvel-sarjakuvia on se, että mä oon koko ikäni kasvanut näiden tiettyjen elokuvien, sarjojen ja sarjakuvien parissa. Vaikka aika moni taisi tykätä sitä videosta, niin mulle tuli sitten itselleni mieleen se, miten viime vuosina on puhuttu kulttuurisesta omimisesta. Siitä on puhuttu usein silloin, kun on ollut meneillään joku kohu esimerkiksi sulkapäähineen tai saamenpuvun käytöstä. Nyt ei ollut mitään kohua päällä, mutta mä mietin silti, että olikohan tää munkin video sitä omimista. Tää ajatus oli lähinnä mun päässä, kunnes siellä Tube-kommenteissakin tää näkökulma kävi esillä. Ja kun mä kysyin tyyppien mielipidettä Instagramissa, niin sieltäkin löytyi heti tusina ihmistä, joiden mielestä toi video saattoi mennä tähän omimisen kategoriaan. Muistatteko se sen syyllisen tunteen, mikä tuli lapsena, jos sä tiesit, että sä oot tehnyt jotain väärää? Niin mulle tulee edelleen se sama fiili, jos mä epäilen, että joku mun tekele on vaikka virheellinen tai jollain tavalla ikävä. Se menee aina silleen, että eka lähtee ruokahalu ja sitten yöunet. Ehkä jos mä saan itselleni selvitettyä, että millä tavalla tämä anime-video oli tai ei ollut kulttuurista omimista, niin syntyy samalla parempi käsitys siitä, mitä tällä termillä yleensä tarkoitetaan. Ihan ensimmäiseksi mä tein perinteiset KVG:t, eli selasin läpi, mitä tästä on aiemmin puhuttu ja ketä mä voisin haastatella. Sitten mä muistin, että tätä aihetta on käsitelty aika kattavasti Mahadura ja Ösbergan radio-ohjelmassa, joten mä vähän lunttasin ja kysyin vinkkiä sen ohjelman juontaja Jaamurilta. Ja näin mä löysin Reettan, joka tutkii Turun yliopistossa alkuperäiskansojen aktivismia, ja se on aihe, jonka parissa kulttuurisesta omimisesta usein puhutaan, joten mä pyysin Reettaa avaamaan sitä mulle. Taas hankala kysymys, kulttuurinen omiminen, niin periaatteessa on sitä, että lainaa joltain toiselta kulttuurilta jotain. Et se on se yksinkertaisin. Jos tätä termiä miettii vaan ton yksinkertaisimman määritelmän kautta, niin mä löysin heti mun olkkarista aika paljon japanilaista tavaraa, joiden käyttämisen voi halutessaan väittää olevan tätä omimista. Mutta ei tässä oikeasti näitä olla kieltämässä. Annetaan Reetan avata tätä keskustelua vähän lisää. Totta kai kaikki lainaa eri kulttuureista asioita ja kulttuurit on tosi sekoittuneet historian myötä. Ja jos halutaan määritellä sitä tarkemmin, niin siihen voi sisällyttää myös just sen valta-asetelmakysymyksen. Yes. Että lainaa, varsinkin jos valtakulttuuri lainaa jostain vähemmistökulttuurista jotakin, varsinkin jos sillä asialla on siinä vähemmistökulttuurissa joku tietty merkitys, ja sitten se lainaa ja muuttaa sitä merkitystä tai ei ymmärrä sitä. Nämä kaksi juttua siis vaikuttaa olennaisilta. Valtasuhteet kulttuurien välillä ja se, mikä merkitys sillä lainattavalla asialla on. Kulttuureissahan on asioita, jotka voi olla vaikka pyhiä, ja sitten on asioita, joilla voi olla pitkä ja monimutkainen esimerkiksi sortoon liittyvä historia. Mulle tuntuu ihan luonnolliselta, että sellaisten käyttäminen niin kuin muuten vaan tai pilkaten on epäkunnioittavaa. Entä sitten toi mun video? No, anime-sarjathan on yleensä kaupallisia viihdetuotteita, joilla on pitkään ollut suuri yleisö kaikkialla. No, ton visuaalisen tyylin parodiointi ei välttämättä tee tosta videosta loukkaavaa. Mutta entä se toinen olennainen seikka tässä omimisessa, eli ne valtasuhteet? Sinähän henkilökohtaisesti et ole valta-asemassa niin kuin japanilaisten suhteen, niin siinä mielessä ehkä voisi ajatella, että ehkä se ei ole kulttuurista omimista, mutta se ei kuitenkaan tarkoita sitä, etteikö pitäisi miettiä sitä myös suomalaisena, että millä tavalla esittää muita kulttuureja ja mitä niistä painaa. Japanin ja Suomen välillä ei tule mieleen mitään niin kuin hankalia valtasuhteita, mutta totta kai mun pitää tietää, että miltä toi video näyttää japanilaisten mielestä. Toi video ja sen aiempi osa on saanut jonkin verran kommentteja japanilaisilta ja kaikki mun näkemät niistä on ollut positiivisia. Lisäksi näistä on myös kirjoitettu siellä mediassa ja niitä on näytetty telkkarissa. Mä tiesin, että mun videon on nähnyt ainakin japanilainen tubettaja Gen Takagi, joka opiskelee suomea ja viettää myös aikaa täällä. Mä päätin kysyä Instagramissa Geniltä, mitä mieltä se on, milloin tällainen voisi muuttua loukkaavaksi. Ja Gen vastasi mulle näin. Mun mielestäni pohjimmiltaan sellainen asia ei ole ongelma. Ja ajattelen, että tärkeät asiat ovat kunnioitus toista kulttuuria kohtaan. Mitä varten toista kulttuuria käytettiin ja moraalisten sääntöjen muistaminen? Kun mä katsoin sun videon, mä tunsin, että sinulla on kunnioitusta ja paljon tietoa.
Ja siinä videossa oli tärkeä aikomus kasvattaa vaalien äänestysprosenttia. Tietenkään sen videon aikomus ei ollut rahan ansaitseminen toisella kulttuurilla. Siksi mun mielestäni se ei ole ongelma. Gen tiivisti mun mielestä aika viisaasti sen, että missä ne rajat hänen mielestään menee. Ja mulle tuli sellainen olo, että ei tätä käsitettä ehkä olekaan mitenkään supervaikeeta ymmärtää. Vaikka mä en ole saanut Japanista kritiikkiä, niin joka tapauksessa mun on myönnettävä itselleni, että sekään ei vielä tarkoita sitä, etteikö tollainen video voisi olla ikävä jollekin toisille yleisöille. Kun me puhuttiin Reetan kanssa, niin mulle tuli mieleen, että voihan se olla, että japanilainen Japanissa näkee tollaisen videon tosi eri tavalla kuin japanilainen, joka asuu Suomessa, vähän sen suomalaisen valtakulttuurin ulkopuolella. Koska tämä aihe koskee nimenomaan eri maiden vähemmistöjä ja alkuperäiskansoja, niin mä päätin vielä jutella tästä myös mun työpaikalla mun kollegan Emmin kanssa, joka on saamelainen. Moi! Emmi kertoi mulle, miten se valtasuhde vaikuttaa tässä asiassa, käyttäen esimerkkinä saamenpukua. Silloin kun puhutaan kulttuurisesta omimisesta tai saamenpuvun käytöstä, niin silloinhan ei puhuta niin kuin vaan pelkästään siitä nimenomaisesta tilanteesta, jossa joku käyttää asua, joka ei kuulu hänelle. Että käkti esimerkiksi on ollut vaate, johon saamelaiset ei itse ole saanut pukeutua. Sitten tulee joku toinen ihminen, jonka kulttuuriin se vaikka käkti nyt ei kuulu, ja hän käyttää sitä yleensä vielä hyötymistarkoituksessa. Se sama vaate, jota hän käytti niin kuin oman niin kuin positiivisen asemansa pönkittämiseen, on vaate, jota on aika pitkään käytetty niin kuin jonkun tietyn kansan alaspainamiseen. No mitä mä nyt ajattelen tästä omasta keissistäni? Mun tapauksessa voisi ajatella niin, että vaikka tota videota ei omimisena pitäisikään, niin kyllähän mä käytin japanin kieltä tällaisessa humoristisessa yhteydessä. Siksi mä ehkä ratkaisisin tän niin, että jos mä teen tuolle videolle joskus jatkoa, niin mä teen sen äänet vaikka yhdessä Suomessa asuvien japanilaisten kanssa. Ja sit jos he on sitä mieltä, että tää voi vahvistaa jotain stereotypioita, niin sit mä en ehkä tekis sitä. Kuulostaako tää järkevältä? Mä voin myöntää, että kulttuurinen omiminen on sellainen aihe, mistä mä oon miettinyt, että tohon en uskalla koskea tikullakaan. Mutta nyt mä oon tajunnut, että ei tää videoiden tekeminen taida toimii ihan silleen. Että en mä voi päättää etukäteen sulkea jotain aihetta pois, koska niin kuin nyt nähtiin, niin se tulee se ilmiö vastaan joka tapauksessa nytkin ihan mun oman tekemisen takia. Mua jäi vaivaamaan se, että vaikka mä oon kasvanut animen parissa, niin se ei selvästikään oo mun kulttuuria. Mitä just mun kulttuuri voisi olla? Ja mistä ihmiselle sellainen ylipäätään syntyy? Siitä lisää seuraavassa videossa. Ai niin, ja jos sä tykkäsit tästä, niin sä voit myös tilata tämän kanavan ja katsoa mun sarjaa Kysyttiinkö tää jo? Tai Timon sarjaa Ilmastouutiset. Se olisi kiva, jos tekisit niin.